Jes, eli tässä jaksossa käydään läpi tämmöinen ajatus siitä, että miksi pitää olla paljon sosiaalisen median seuraajia ja hyviä seuraajia, jotka liittyy sun liiketoimintaan. Ajattele sitä, että jos sulla on paljon sosiaalisen median seuraajia ja sä haet töitä, sä oot tosi arvokas sille yritykselle. Kato, kun se yritys näkee, että okei, tuolla kaverilla on 3000 seuraajaa, toi on aktiivinen. Toi rupeaa levittämään mun sanaa ja mä saan se 3000 ihmistä kiinni. Mä saan sen mun reachiin mukaan. Se on arvokasta. Mun entinen työkaveri Tuomas Enbuske, joka on hyvin tunnettu radio- ja TV-hahmo, tehtiin podcasti yhdessä 1,5–2 vuotta sitten. Puhuttiin tästä aiheesta ja silloin mä rupesin tätä juttua oikeasti miettimään. Se podcasti löytyy muuten iTunesista nimellä Kasvupodcast. Ja sieltä se löytyy, no nyt ensimmäisiä podcasteja, mitä me tehtiin. Se kannattaa kuunnella, koska se on validi juttu. No niin, Tuomaksella on yli 100 000 seuraajaa. Ja sitten otetaan niin kuin paikallinen Jukka on aina hyvä nimi, tai Mikko tai Pirkko tai jotain muuta. Ja toisella on 100 000 ja toisella on 4. Toinen on aktiivinen, toinen on ollenkaan, toisella on kuva, toisella ei ole. Ja sä oot tilanteessa, jossa sä oot tekemässä kauppaa, sä tapaat uusia ihmisiä, sut googletetaan, sun sosiaalinen media otetaan haltuun, niin kumpi on parempi? Kumpi on uskottavampi? Se, jolla on paljon seuraajia, vai sä, jolla on niitä vähän? Se nimittäin on niin, että kun meitä kaikki googlataan, meitä haetaan ja etsitään, niin mitä enemmän me ollaan esillä, sen luotettavampia me ollaan. Kato, kun se luottamus syntyy niin kuin kohtaamispisteiden kautta, ajan kautta ja niin, että se sun tarina on yhtenäinen. Eli mä sanoisin, että sun yksi parhaita henkivakuutuksia tämän päivän työelämässä on pitää huolta siitä, että sun sosiaalinen peitto sisältää sun ammattiin liittyvästi oikeita kontakteja todella paljon. Koska se on valuuttaa, se on sun media, se on sun yleisö. Se on sun yleisö, joka levittää sun viestiä, joka seuraa sua sen takia, koska sä oot kiinnostava, eikö näin? Ja sä voit koska tahansa ottaa sun bisneksen siihen mukaan arvokkaan sisällön kautta. Ja sun työnantajat näkee sen. Eli nyt mä rohkaisen sua, jos et sä ole vielä kunnolla siellä sosiaalisessa mediassa, niin mene sinne ja aloita kuuntelulla. Se kuuntelu on hyvä juttu. Ajatellaan, että se some on tämmöinen huone, niin kuin me ollaan tässä näin tällä hetkellä. Ja tähän tulee nyt yksi ihminen, me ei kukaan tunneta sitä. Jos se rupeaa kertoa siitä, hänestä itsestään, niin kaikki muut on nyt, holy shit, taas tänne tuli tämmöinen besserwisser, joka puhuu itsestään. Ja sitten me jaksetaan kuunnella sitä 35 sekkaa. Sitten mä rupeankin jo kysyä, Fanni, mitä sä teit viikonloppuna. Sä olit muuten Lontoossa, se oli hauska. Mikä se bändi oli, mitä sä olit katsoa? Avenged Sevenfold. Mitä? Avenged Sevenfold. Ne on näitä teiniä juttuja. Ne on niitä teiniä juttuja. Avenged Sevenfold, se on rockibändi. Kyllä. Hyvä. Tässä me huomataan nämä sukupolvien väliset kuilut. Rolling Stones on hyvä bändi. Mutta se on ihan hyvä. Hei joo. Eli ihminen tulee huoneeseen, aloittaa puhumaan, puhuu itsestään, menee ihan totaalisesti ohi konteksti. Eikö niin? Me kaikki muut ollaan, että hei, me ollaan täällä sen takia, koska me kaikki tykätään kasvisruoasta. Ja sä tuut tähän kertoa sun liharuokajuttuja. Eikö niin? Sama tilanne. Eli kuuntele ensin, että missä ryhmässä sä oot, missä ryhmä on kiinnostunut, mitä se arvostaa, ja sit alat osallistua keskusteluun ja tukea sitä ryhmää siinä omissa pyrkimyksissä, niin sen jälkeen se ryhmä ottaa sut vakavasti. Lähde siitä. Kaikkien ei tarvitse olla niin kuin koko ajan äänessä, viitata koko ajan, mutta se auttaa, että sä oot siellä, sä seuraat, sä osallistut jonkun verran keskusteluun ja tykkäät sun asiakkaiden jutusta. Nähdään.